pääomalla ja työllistää ja sitten kun sitä ulos, se lopputulema on sama. Minä ymmärsin, että esimerkiksi pienille säästäjille ja piensijoittajille tässä verotus kyllä nyt kiristyy. Ei niin paljon kuin tässä ensimmäisessä mallissa. Olenko ymmärtänyt väärin? Kiristyyhän se sinne 25,5, kun se nyt on siellä 21-22% paikkeilla. Ilman yhteisöverovaikutus. Ilman yhteisöverovaikutus. Mutta kun se pitää laskea siinäkin huomioon. Silloin, jos yhteisövero otetaan huomioon, niin silloin suurin piirtein säilyy entisellään. Mutta tämä piensijoittajahan ei näe sitä yhteisöveroa omasta puolestaan maksettuna verona, vaan piensijoittaja katsoo vain sitä omaa veroaan. Ja hän näkee sen yhteisön maksaman veron ikään kuin sen yhteisön kustannuksena, niin kuin muutkin kustannukset. Tässä käytäisin, että se on harha. Onko se harha, jos aikaisemmin tuntuu, että maksaa 25% ja tulevaisuudessa maksaakin vajaa 26%? Eli onko se harha? Ei, se on harha. Se oikeasti se osingon saaja kokee sen sillä tavalla, että hänen verotuksensa kiristyy. Varmasti kokee näin, mutta kun osakkeen omistaja sijoittaa siihen yhtiöön, jonka tavoite on tehdä tulosta ja kasvaa. Ja kun se yhtiö maksaa osan siitä verosta suoraan jatkossa entistä pienemmän osan, niin lopputulema on se, että se osingon saaja saa täsmälleen saman nettorahan itselleen. Verotus on tosin se, että sillä yhtiöllä on nyt enemmän rahaa käytössä, jotta se voi tehdä entistä parempaa tulosta. Tämä on teoreettisesti aivan oikein. Eli me voidaan odottaa, että yhtiöt maksavat nyt suurempia osinkoja, koska heidän veronsa alenee. Ja sillä tavalla tämä osingon saaja voittaa. Ei näin on, niin kuin Sancho sanoi. No, mikä on sinun arviosi vielä tästä uudesta tänään lanseeratusta mallista? Tässä tosiaan muuttui nämä pari asiaa. Tämä ikään kuin tämä holding vamma jäi tästä nyt pois, tämä portaanreikä. Ja sitten tuli tämä katto, tämä 150 000 €. No, jos lyhyesti sanoisin, että mitä tämä uusi merkitsi, niin tämä uusihan merkitsi sitä, että nyt ei enää tulla ikään kuin Suomessa tavoittelemaan sitä, että kaikkein varakkaimmat, kaikkein rikkaimmat henkilöt selvästi rekastuisivat vähin verokustannuksiin, vaan siihen tuli katto. Ja nyt tämä uusi järjestelmä hyödyttää ennen muuta nykyjärjestelmään verrattuna kahdessa kohtaa. Se hyödyttää niitä, jotka saavat enemmän kuin 60 000, mutta vähemmän kuin 150 000. Siinä on se voittajajoukko nyt tässä uudessa. Toinen voittajajoukko tässä uudessa järjestelmässä ovat tämmöiset suurituloiset ammatinharjoittajat, joilla ei ole lainkaan pääomaa, niin kuin lääkärit, asianajajat ja niin edelleen. He pystyvät nyt yhtiön kautta saamaan pääomatuloa, lievästi verotettua pääomatuloa, vaikka heillä ei ole pääomaa. Minä lisäisin, että kansantalouden mittakaavassa siis suurimmat voittajat ulkomaiset omistajat, joille siis maksetaan enemmistö meidän osingoista. Heillä osinkoverotus ei kiristy, mutta he saavat hyödyn yhteisöveron alentumisesta. No mitä se pitää nyt sitten tehdä? Niin? No ei, mä vaan sanon, että tämä on se eräs ongelma, joka tässä koko rakenteessa on. Mutta ei sen enempää, vaan haluaisin sanoa, että me olemme Suomessa nyt käyneet hirveästi näiden suomalaisten pahojen omistajien kimppuun näkemättä tätä isoa kuviota, joka tässä tapahtuu. Eli lähes kaikilla suomalaisilla omistajilla omistajan verotus kiristyy paitsi tällä välillä 60 000–150 000. Ja 150 000, oikeastaan voisin kysyä vähän niin kuin kuvausta, minkälainen on yrittäjä omistaja, jolla on nettovarallisuutta vajaa 2 miljoonaa, että hän voi saada 150 000. Osaatteko niin kuin mittaluokkaa kuvata, minkälainen yritys se on? Se ei ole mikään kauhean suuren olon. Mä voin sanoa sen, että jos on 30 työntekijää, kauppa 5 miljoonaa liikevaihdolla, 10 vuotta tekee töitä, 4% liikevaihdosta saa voittoa ja sijoittaa sen yhtiöön, niin siitä tulee tämä nettovarallisuus, jolla voi saada sen 150 000. Ne on aika lailla tavallisia, sellaisia yrittäjiä ja yrityksiä, joita meidän pitäisi tavoitella, ja sitä suurempia, jotka voi luoda kasvua ja työpaikkoja, aikanaan sitten myös kansainvälistyötä. Ei tässä olla mistään ökyrikkäistä ihmisistä puhumassa. Mitä sinä? Sä et ole pitkään aikaa hiljaa. Oppositio on kummallisen hiljaa. No itse asiassa mua häiritsee jotenkin tässä keskustelussa. Tämä verokeskustelu on jäänyt ihan tämän osinkojen valtaan. Tavalliselle kansalaiselle paljon merkittävämpää on se, mitä Kelseriissä tehtiin verotusratkaisuja esimerkiksi energiaveron nostamisen suhteen, valtionosuuksien leikkaamisen suhteen, joka tulee nostamaan kuntien verotuksia ihan suoraan. Ei mennä tätä lähdetään siihen.
mutta nämä on kuitenkin sellaisia, joita tavalliset kansalaiset, joka tulee heitä koskettaa, ja tällä on se iso merkitys. Niin, ja toisaalta sitten tähän osinko-yhteisöverotilanteeseen, niin kyllähän hallitus otti aika kovan riskin laittamalla kaikki yhden kortin varaan, eli yhteisöveron tivuttamiseen. Ja mulla on erittäin tosti se käsitys, että kun hallitus ilmoittaa, että he hakee työllisyyttä tällä ratkaisulla, niin tulee hyvin jälkijättöisesti, koska ensimmäinen tilanne on se, että yritys laittaa taseensa kuntoon. Eli vahvistetaan tase, joka on ihan hyvä, esimerkiksi huonoja aikoja ajatellen ynnä muuta vastaava. Sen jälkeen ruvetaan tekemään investointisuunnitelmia. Ja sen jälkeen ruvetaan, sen yhteydessä rupeaa tulemaan sitten työllistyminen. No nyt hallitus toisaalta sitten tässä kehysratkaisussaan tuo esille muun muassa sen, että he tulevat muuttaa poistojärjestelmää. Poistojärjestelmä on siis se, mitä verotuksessa saa käyttöomaisuudesta ynnä muusta firman omaisuudesta vähentää ja sillä pienentää tulosta verotettavaa tulosta. Ja nyt siellä on hyvin epämääräinen kirjaus, että tästä nykyistä järjestelmästä tullaan luopumaan, mutta he eivät avaa siitä, mitä tulee tapahtumaan. Investoinnit, jos joku on pitkäkestoinen suunnitelma, ja tähän pitäisi ilman muuta olla tieto tällä hetkellä, mitä tapahtuu. Heikki Niskakankaan ja sitten Sattakata. Mä haluan kommentoida nyt tätä 150 000. Mm. Tähän liittyy yksi asia, joka Arhinmäen ja Urpilaisen on erittäin vaikea selittää. Silloin kun hallitus lähti, tämä huojennettu alue pudotettiin 90 000 60 000, ja nyt se nostetaan 60 000 150 000. Ja mä mielelläni näen, millä tavalla vasemmistopuolueiden johto tulee tämän seikan selittää. Mutta niin kokoomuksella varmaan selitys tähän, mutta vasemmistoliitto ja demarit eivät ole nyt tässä lähellä. Voit toki vastata heidän puolestaan, jos haluat. Kun kysyttiin sitä, että mikä kiinnostaa tavallista suomalaista ihmistä, niin eikö tavallista suomalaista ihmistä kiinnosta ennen kaikkea se, että meillä on työllisyyttä. Ja tämän veroratkaisun keskeinen ja voi sanoa, että ainoa tavoite yritysten ja yhteisöjen osalta on se, että se työllistää. Oli se sitten ulkomaisella pääomalla, suomalaisella pääomalla, niin yrityksille on enempi mahdollisuuksia työllistää suomalaisia työpaikkoja. Eihän ne yhtiöiden taseet kasva itsellään, vaan ainoastaan sillä, että ne tekee tulosta, investoi ja pystyy sitä kautta luomaan hyvinvointia Suomeen. Tämähän on tämä koko homma clue.